No niin, ja siitä lähtee taas reissuun yksi varasto. Tää on 5,1 kertaa 2,3 metriä on pohja. Elikkä tää on 11,74 pulpettikatto. Isoin pihavarasto, mikä toistaiseksi tehdään. Tää lähtee Kajaaniin. Justiin ollaan hallilta lähdössä ja maanantai-aamu on nyt ja tiistai-aamuna perillä viimeistään. Helposti saatiin kyytiin nosturilla ja kevyt oli nostaa tolle autolle ja hyvin liikkuu tuolla lavalla. Nyt on kauttaaltaan muovitettu ja suojattu, että vaikka on vähän syksyinen keli, niin pysyy puhtaana tuo rakennus.